No kyllä mielestäni suomalaisen verojärjestelmän ne isot linjat on hyvät, eli ne voisi kiteyttää kolmeen, eli meidän tavoite on se, että meillä olisi veroasteen alentaminen kaiken kaikkiaan saataisiin alemmaksi. Toinen tavoite pitää jatkossakin olla se, että verotusta satsataan verokeinoin, satsataan nimenomaan kasvuun ja työllisyyteen. Ja mielestäni se tarkoittaa konkreettisesti sitä, että työn tekeminen ja teettäminen pitää olla aina kannattavaa. Ja nimenomaan sitä, että sillä veropolitiikalla voitaisiin edistää, että yritykset järjestävät työtä ja myöskin se, että meillä itse kullakin olisi kannattavaa olla työssä. On paljon sellaisia tuttavien, jotka kertoo, että jos jää vähän käteen ja verot vie kaiken, niin mieluummin on sitten jää sitten työttömyyskorvaukselle, joka on aivan ymmärrettävä, jos satasen jää enemmän käteen. Ja kolmas on tietysti meidän verojärjestelmän tavoite on ennustettavuus, koska jos yritykset aikoo satsata, jos yritykset aikoo investoida, jos ne haluaa palkata lisää väkeä, niin niiden pitää vähän tietää, miten meidän verojärjestelmä menee. No, kyllähän EKP:n rahapolitiikasta on hieman kritisoitu sitä, että se ei ole ollut tällaista työllisyyttä elvyttävää ja rahapolitiikalla elvyttävää kasvua tukevaa. No, siihen on varmasti monia syitä, mutta ja verrattu on Yhdysvaltain vastaavaan toimintaan, ja siellä se on enemmän ollut tällaista rahapolitiikalla elvyttävämpää. Et mitä sillä on sitten ollut vaikutusta Suomen tilanteeseen, niin kyllä varmasti sillä on ollut vaikutuksia, ja onko sitten käynyt niin, että ei ole uskallettu investoida, on odotettu, että mitä tapahtuu inflaatiolle, ja tavoite on ollut paljon suurempi inflaatio koko Euroopan alueella, mitä nyt on päästy. Ja nyt sitten, kun EKP teki näitä ratkaisuja, juuri eilen tuli päätöksiä, mä luulen, että tällä on nimenomaan elvyttävä ja nimenomaan tätä työllisyyttä elvyttävä, ja toivottavasti yritykset nyt alkaa investoida, ja onhan se meille kaikille, joilla on asuntolainaa, niin onhan se helpottava tieto. No, kyllä mielestäni sellaisessa tilanteessa, kun meidän pitää saada kasvua ja työllisyyttä, oma toiveeni on nimenomaan se, että me satsaamme nimenomaan siihen kasvuun ja työllisyyteen, ja nehän kietoutuu yhteen. Itse näen, että työllisyyspolitiikka on sitä parasta finanssipolitiikkaa, eli se, että kun me saadaan työtä Suomeen, niin se alkaa sitten finanssipolitiikka rullata. Siitä syystä mä tietysti tervehdin ilolla nyt tätä EKP:n hieman toisen tyyppistä toimintaa, mitä tähän asti on ollut. En halua missään nimessä kritisoida, koska varmasti päätöksiä on tehty. Meillähän on sellainen sopimus, että EKP:llä on hyvin itsenäinen mandaatti, ja näin on sovittu, mutta nyt otan oikein mielelläni vastaan nämä tiedot.